Tuomas Aho, huomenna vastassa Tiikerit. Millaista ottelua ennakoit? Varmaan tulee tiukka peli. Niin oli kauden avauspelikin, oli vähämaalinen ja tiukka. Niin luulen, että huomenna on sama homma. Viime perjantaina Espoossa ensimmäinen erä oli taas vaikea. Millaisella intensiteetillä ja millä keinoilla tuohon ensimmäiseen erään huomenna lähdetään, jotta takaiskulta vältytään? Ja kyllä meidän pirun paljon valmiimpia täytyy olla. Ja onneksi on tällä viikolla niin on terotettu sitä treeneissä, on menty alusta asti kovaan. Luotetaan siihen, että se siirtyy sinne peliinkin huomenna. Millainen fiilis joukkueen sisällä on tällaisena vaikeana kautena? No, fiilis on ihan hyvä ollut kyllä vaikeuksista huolimatta, mutta täytyy yrittää löytää, kääntää se vielä semmoiseksi voimavaraksi, että saadaan se positiivinen energia siirrettyä tuonne kaukaloonkin ja ruvetaan pitää hauskaa myös sarjapisteiden muodossa. Kotiottelu pelataan tällä kertaa Mosa-hallissa. Onko siellä jotain erityistä vaikutusta siihen, millä keinoilla se ensimmäinen kotivoitto tälle kaudelle napataan? Vaikea sanoa, onko vaikutusta. En ole Mosa-hallissa ikinä liigapeliä pelannut, mutta monta kertaa junnuissa on ollut vieraana. Silloin yleensä kotijoukkue voitti, mutta toivottavasti nytkin.